Joo. Eli niin kuin otsikko nyt ehkä hyvin kiteyttää tämän aiheen ja sen tärkeyden, niin vain oikein säilytetty ja toisaalta myös käsitelty rokote on tehokas. Rokotteet on valo- ja lämpöherkkiä, ja nämä koronarokotteet ei tässä oikeastaan tee mitään poikkeusta, ehkä niin kuin päinvastoin. Eli no, tällä hetkellä, kun on uusia rokotteita, niin voi olla vähän tiukemmat ne säilytysolosuhdevaatimukset, ja nyt sitten kun käyttöä ja tutkimuksia kertyy, niin niitä saatetaan sitten päivittää, niin kuin nyt sitten tällä viikolla kävi sen Comirnatyn osalta. Mä tässä välissä tuon videon vielä, jäikö se päälle? Tuolta suljen. Yes. Joo. Ja valoherkkyydestä ehkä voisi sen sanoa, että siitä on ehkä tärkeää huolehtia, että ne ei niinku tarpeettomasti auringolle tai kirkkaalle valolle altistu. Eli totta kai kestää ihan sen normaalin käsittelyn käyttökuntoon saattamisineen ihan päivänkin valossa. Ja joukkorokotus sit tilanteessa ruiskuvedetyt annokset voi esimerkiksi hyvin suojata käsipyhepaperilla. Rokotteet ei saisi myöskään jäätyä Pfizer ja Modernan koronarokotteiden tapauksessa uudelleen, koska ne pakkassäilytyksessä säilytetään osittain, eli se jäätyminen voi sen rokotteen sitten tuhota. Ja rokotteiden kylmäketjusta huolehtiminen on tosi tärkeää. Se kylmäketju alkaa ihan sieltä rokotteen valmistuksesta, rokotetehtaalta ja päättyy sinne rokottajalle rokottamiseen, ja siihen väliin mahtuu monta kuljetusta ja varastointia. Ja se onkin tosi tärkeää, että jokainen huolehtii osaltaan siitä oikeasta käsittelystä ja säilytyksestä, koska se väärä säilytys lämpötila voi sitten heikentää sen rokotteen tehoa tai viedä sen tehon kokonaan. Ja jos näin sitten käy, niin se tehon muutos on valitettavasti pysyvä, ja tämän takia niin sitten säilytysvirheet kumuloituvat, ja rokote ei palaudu ennalleen, vaikka se siirrettäisi sitten takaisin sinne oikeaan säilytyslämpötilaan. Se tehon menetys kuitenkin riippuu vähän rokotteesta, sit lämpötilasta ja altistuksen kestosta, eli tapauskohtaisesti näitä sitten aina kuitenkin arvioidaan. Ja heikentynyt tai sitten sillä tehottomalla rokotteella ei saa riittävää suojaa, ja se sitten johtaa sitten vähän väärään käsitykseenkin, että rokotettava voi sitten luulla, että suoja olisi kunnossa, vaikka se ei olisikaan. No, koronarokotteiden säilytyslämpötiloista, tämä on oikeastaan otettu ihan tuolta meidän verkkosivulta tämmöinen koonti näistä käytössä olevista koronarokotteista. Ja ihan kertauksena ajattelin nämä nopeasti läpi käydä, ja nyt tosiaan sitten uutena tietona tällä viikolla tiedotettiinkin, että Comirnatyn säilyvyyttä on päivitetty tuonne valmisteyhteenvetoon, ja se sitten säilyy nykyisin tuon 31 vuorokautta sen 5 vuorokauden sijaan siitä, kun se on otettu pois sieltä syväjäästä, niin jääkaapissa. Ja tämä on nyt sitten se tieto, minkä se sairaala-apteekki sen jälkeen sinne merkitsee, kun he ottavat sen sieltä pakkasesta pois. Ja laimentamattomana tämä rokote säilyy sitten huoneen lämmössä sen 2 tuntia, jonka jälkeen se on sitten laimennettava, tai jonka aikana se on laimennettava, ja sitten laimennettuna voidaan säilyttää jääkaapissa tai huoneen lämmössä enintään 6 tuntia. Moderna rokotteessa ei ole toistaiseksi nyt päivityksiä näihin säilytyslämpötiloihin, eli se kuljetetaan myös sairaala-apteekille pakkaskuljetuksena, ja sairaala-apteekki sitten merkitsee tämän uuden jääkaapisäilyvyyden 30 vuorokautta siihen rokotepulloon. Ja lävistettynä tämäkin rokotepullo sen enintään 6 tuntia säilyy joko jääkaapissa tai huoneen lämmössä. Ja AstraZenecan koronavirusrokotteen kohdalla sitä ei pakkaslämpötiloissa säilytelläkään ollenkaan, eli ihan normaali jääkaappisäilytys 2-8 asteessa, ja se säilyy ihan siihen viimeiseen käyttöpäivämäärään saakka, mikä sieltä pullosta löytyy. Ja lävistetty rokotepullo myöskin sen meni enintään 6 tuntia sitten huoneen lämmössä. No, rokotejääkaapin ylläpidosta. Nämä ovat ehkä ihan semmoisia yleisiä ohjeita nyt aiheeseen liittyen, toki koronarokotteisiin
pätee, mutta pätee myöskin muihin rokotteisiin nyt sitten esimerkiksi kansallisen rokotusohjelman rokotteiden kohdalla. Eli vastuuhenkilöt ja sijaiset pitäisi olla nimettyinä, eli kuka sitä huolehtii siitä jääkaapista ja perehdyttää siihen ylläpitoon kaikki, myöskin erityisesti nyt kesäaikana, niin kesäsijaiset. Ja tästä ylläpidosta ja sen jääkaapin lämpötilaseurannasta on hyvä olla toimipisteessä ohjeet, ja sitten erityisesti myös näiden lämpötilapoikkeamien varalle, eli tiedetään sitten, miten toimia, jos jotain ennalta arvaamatonta tapahtuu. Ja ehkä yksi tärkeä juttu on varmistaa, että sitä virtaa ei voida vahingossa katkaista siitä jääkaapista, ja tämä kannattaa varmistaa ihan teknisiinkin järjestelyyn, ettei sit virtajohto esimerkiksi sitä pistorasiasta vahingossa irtoa tai sitten virtapainiketta, ettei sitä saisi painettua vahingossa kiinni. Ja on hyvä huolehtia, että myös huoltomiehet tai laitoshuoltajat esimerkiksi tietää, että tämän jääkaapin virran on nyt niin kuin pysyttävä oikeasti päällä. No, rokotejääkaapin lämpötilaseurannasta. Eli ne säilytetään, niin kuin oli puhetta, niin jääkaapissa sitten 2-8 asteessa, ja se jääkaapin lämpötila kannattaa säätää sinne noin 5 asteen paikkeille. Ja jääkaapissa pitäisi vähintään olla tämmöinen minimi-maksimi lämpötilamittari, jolla sitä lämpötilaa pystytään seurata, ja sen mittarianturi on hyvä asettaa sinne lähelle rokotteita keskihyllylle. Ja nämä lämpömittarin arvot pitäisi sitten tarkistaa ja kirjata ylös päivittäin ihan työpäivän alussa ennen toiminnan alkamista ja muistaa sitten sen kirjaamisen jälkeen myös nollata nämä tiedot. Ja mitä muuta kannattaa sitten kirjata ylös, niin jos jotain poikkeavaa sen jääkaapin toiminnassa on, niin myös tämmöiset tapahtumat. Myös jäätymisindikaattoreita voi käyttää, on ihan suositeltavaa. Niitä ei varmaan ihan hirveästi, mitä kuulee kentältä, niin välttämättä ole käytössä, mutta jos on, niin hyvä niin. Ja ne tarkastetaan sitten silloin, kun jos lämpötila on käynyt sen 0 asteen alle. Ja olen lisännyt tähän myös nyt tämmöisen lämpötilalokkerien käytön. Eli sitäkin voi harkita. Se mittaisi sit lämpötilaa niin kuin joka hetki, piirtäisi semmoista käyrää ja sen avulla pystyttäisiin niin kuin paljon paremmin varmistumaan siitä rokotteiden oikeasta säilytyksestä ja sit arvioimaan erityisesti lämpötilapoikkeamia, jos niitä sinne tulee. Eli koska se on vaikea sitten, että jos meillä ei ole tarpeeksi joku poikkeama sattuu ja meillä ei ole tarpeeksi tietoa siitä jääkaapin lämpötilahistoriasta, niin arvioida niiden rokotteiden käytettävyyttä, että sitten helposti mennään siihen, että varmuuden vuoksi hävitetään rokotteet, jos ei varmuut siitä lämpötilasta ole, mutta jos tämmöinen lokkeri siellä olisi sitä mittaamassa, niin pystyttäisiin kyllä turvallisemmin mielin arvioimaan sitä, että kauanko se on vaikka yli 8 asteen se jääkaappi ollut. Ja rokotteiden arvo on kuitenkin moninkertainen verrattuna näiden lämpötilaseurantavälineiden hintakustannuksiin nähden. No, mitä muuta sitten, niin rokotteet pitäisi sijoittaa myös jääkaappiin oikealla tavalla. Eli pidetään ne rokotepakkaukset irti sieltä jääkaapin takaseinästä. Ei säilytetä rokotteita jääkaapin ovessa. Sitten varmistutaan, että ne rokotteet ei olisi hyllyillä liian tiiviisti, eli sen ilman pitäisi päästä siellä kiertämään, jotta siellä lämpö sitten jakautuu tasaisesti sinne jääkaappiin. Ja järjestetään rokotteet siten, että ne vanhemmat erät käytetään ensimmäisenä. Ja toki on hyvä niin kuin säännöllisesti käydä myös sitä jääkaappia läpi, että ei ole mitään vanhentunut kaappiin ja just sitten siirtää niitä ensin vanhenevia sinne etuosaan. No, ihan yleisohjeita muita, niin toki pidetään jääkaappi puhtaana ja rokotteet järjestyksessä. Ehkä näiden koronarokotteiden kohdalla erityisen tärkeää, kun rokotepullot on tosi samannäköisiä. Ja huolehditaan myös jääkaapin säännöllisistä huolloista. Ja sitten tärkeä juttu, eli varmistetaan, että ovi sulkeutuisi joka kerta, kun sitä avataan.
Ja se on ehkä semmoinen meidän yleisin juttu, mitä on käynyt, että ovi on jäänyt raolleen tai auki ja sitten jääkaapin lämpötilat heittelee ja sitten meihin otetaan yhteyttä, että mitäs nyt tehdään. Ja siitä päästäänkin sitten aasinsiltana tähän, että mitä näissä säilytysvirhetilanteissa sitten pitäisi toimia. Niin, no, otsikossa on nyt yksi tilanne, että mitä jos se lämpenee se jääkaappi. Toi tilanne voisi myös olla, että mitä jos epäillään, että rokotteet on jäätyneet, niin kuinka toimia. Ja ihan ykkösenä, niin älä käytä rokotteita. Laitetaan rokotteet käyttökieltoon jääkaappiin ja merkitään ne selvästi niistä muista käyttökelpoisista rokotteista. Ja sitten selvitetään nyt mittarien avulla tai muuten kyselemällä sit sieltä, kuka on sitä jääkaappia valvonut, että kuinka kauan ja mahdollisesti missä lämpötilassa niitä on säilytetty väärin. Sitten kun nämä tiedot on kerätty, niin otetaan yhteyttä tänne meidän THL-rokotelähettämöön tai sitten myös toki alueen sairaala-apteekkiin tai lääkekeskukseen. Ja me palvellaan joka arkipäivä, tuossa on meidän yhteystiedotkin listattu, löytyvät myös sieltä verkkosivuilta. Ja me sitten arvioidaan sitä rokotteiden käyttökelpoisuutta ja annetaan jatko-ohjeet. No sitten näiden poikkeamien syy olisi tosi tärkeä myös pyrkiä aina selvittämään ja ihan senkin takia, ettei sitä samaa virhettä sit sattuisi uudestaan. Että toki sattuu inhimillisiä virheitä, että pullo jää pöydälle huoneen lämpöön tai näin, mutta ehkä erityisesti silloin, jos on kyse jostain jääkaapin lämpötilapoikkeamista, niin sitten vähän hälytyskellot soi, että okei, että onko tätä käynyt useasti, voidaan tarkistaa sitä kirjauksia niistä lämpötiloista, että onko tämä useasti tapahtunut tai onko se johtunut siitä, että ovi on jäänyt auki tai mistä tämä johtuu. Et ne voisit indikoida sitäkin, että okei, no tarvitsisiko tämä jääkaappihuoltoa? Tai pitäisikö sitä lämpötilaa säätää joko kylmemmäksi tai lämpösämmäksi? Ja näistä jääkaapin säädöistä meillä on sitten tarkempia ohjeita tuolla verkkosivuilla, ja niitä sen tarkemmin tässä läpi käy. Kuvasta näkee, eli tuolta tietoa rokotuksista pääsee rokottamisen vaiheet ja rokotteiden oikea käsittely, niin tarkempia ohjeita. Ehkä tärkeänä voin mainita sen, että jos vaan mahdollista, niin siirretään rokotteet toiseen jääkaappiin, kun sitä säätöä tehdään. Ja myös se, että ei säädettäisi sitä rokotejääkaappia pitkiä poissaoloja vasten tai vaikka viikonloppuakin vasten, koska sitä ei olisi kukaan seuraamassa sitä lämpötilaa siellä seuraavina päivinä. No sitten muistutusta kesäksi, niin kuin kävin, niin muista käydä kesäsiäisten kanssa läpi ohjeet siitä jääkaapin ylläpidosta ja lämpötilaseurannasta. Muistetaan myös ne laitoshuollon sijaiset, jos heillä on roolia siinä. Tämä nyt toki toivotaan, että koronarokotustoiminta jatkuu kesällä varmaan kaikkialla, ehkä sitten ylipäänsä muuhunkin rokotustoimintaan liittyen, niin jos siellä toimipisteessä ei ole kesän aikana rokotustoimintaa, niin siirretään ne rokotteet sellaiseen toimipisteeseen, jossa sitä jääkaapin lämpötilaa pystytään seuraamaan säännöllisesti. Ja alueen sairaala-apteekki tai lääkekeskus ohjeistaa näissä siirroissa. Eli tärkeintä vaan olisi, että rokotteet ei jää sit kesäksi valvomatta sinne jääkaappiin. Ja aukiolojasta, niin tosiaan THL-rokotelähettämä palvelee koko kesän, eli voi olla yhteydessä sitten näihin lämpötilaongelmien kanssa. Tuossa oli pari linkkiä, mitä mainitsin tuossa esityksen aikana rokotteiden oikeasta käsittelystä ja sitten noista siitä taulukosta niihin säilyvyyksiin liittyen. Kiitos.